puhe on tietysti tästä Acoustic Adventuresista. Mutta aloitetaan ihan alusta. Eli eka osa tuli tuossa vuoden alussa pihalle ja näitä biisejä on toki kuultu aikaisemminkin, mutta mistä alun perin lähti tämä ajatus näiden akustisten versioiden sovittamiseen ja sit soittamiseen keikoille ja miten siitä sitten päädyttiin ainakin kahteen albumiin? Niin, se on varmaan teille juontanut juuret jo silloin, niin kuin, ennen kuin mä olisin bändissä, että te soittelitte akustisia versioita kappaleista niin kuin kesken niin kuin normaali keikan, eli sähkökeikan, että tuota, niin teillä oli. Joo, niin mä muistelinkin, että ehkä se ensimmäinen oli siinä, kun sitä live-DVD:tä, Live in Finlandia, alettiin miettiin, niin että siihen saataisiin jotenkin, ja siinähän meillä oli se akustinen osuus. Ja sitä akustista osuutta soitettiin kiertueellakin jossain, ainakin siellä Italiassa, missä alun perin muistaakseni ajateltiin, että kuvattaisiin se live-DVD. Mutta mistä se on tullut sitten, niin en muista kyllä ihan tarkkaan. Mutta sittenhän me myöskin äänitettiin näitä live-versioita niin silloin Stones Grow Her Namein aikaan. Johonkin EP:lle, tai mikä se oli se julkaisu. Siinä oli joku 4 tai 5. Siinä oli I Have a Rightia, ja käytiin siellä Tikotikolla. Niin, se oli studiojulkaisu. Joo. Ja mutta sitten näistä levyistä, niin mitenköhän se nyt mahtoi mennä, niin sanotusti, että eiköhän se meidän se ajatus nousi siitä, että olisi mukava kokeilla tehdä se akustinen rundi. Joo, se oli jo silloin aikaisemmin, ja aluksi me tehtiin niin kuin Suomen kierto, että me otettiin takaisin ohjelmistoon sitä, että soitettiin kesken keikan niitä akustisia osuuksia, ja sitten me käytiin soittaa kirjamessua ja radiolähetyksiä, missä me sitten tavallaan lähdetään sieltä kautta takaisin henkiin, kun promottiin muistaakseni Parajahtsäldiä ja mentiin radioa soittaa, ja tietysti siellä me mentiin soittaa sitten akustisesti. Ja siellä alettiin soittaa niitä, ja sitten käytiin se muistaakseni niin kirjan julkaistiin sillä kirjamessuille, ja sitten oli tämä laivalla niin rock-risteily oli, missä oli akustinen osuus. Se pikkuhiljaa niin kasvoi sieltä tuo akustinen osuus, ja sitten me nähtiin, että ne hitsit, että otetaan me takaisin tuohon niin sähkökeikan niin settiin tuo akustinen homma, ja sitten muistaakseni, olikohan se silloin siellä laivalla kuitenkin oli ensimmäinen niin koko keikka akustisesti. Joo, niin se taisi olla rock-risteilyllä, ja siinä olisiko se ollut joku sellainen puolen tunnin setti sitten? Niin, se menomatkalla soitettiin, Ruotsiin soitettiin täyssetti ja niin sähkösetti, ja sitten takastulomatkalla seuraavana päivänä soitettiin akustinen setti. Joku, olisiko se ollut puoli tuntia sitten, tai joku sellainen vähän? En olisi muistanut, hyvä kun muistutit. Muistin palailee pätkittäin. No, tavallaan sitten tämä nykytilanne, niin kun meillähän oli se akustinen rundi Suomessa, mutta sitten alettiin puhun, että voisiko se saataisiko me onnistuun se akustinen rundi Euroopan? Joo, sitten tuli vähän sanomista tuota. Siinä tuli vähän semmoista mietintää sitten agentin kanssa, että kun nämä bändit on kokeillut näitä akustisia rundeja, että ei porukka oikein lähde niihin, ei ne innostu, että siellä on aina vähemmän porukkaa kuin tavallaan oikeilla keikoilla. Mutta kyllähän se sitten lopulta saatiin läpi ja tehtiinkin. Niin, koska me tehtiin se Suomen kierto siihen alle, ja sehän oli sitten tosi hyvä, soitettiin konseptisaleja ja porukkaa oli hyvin, ja se oli niin selkeästi, sillä oli tilasta tälle, ja porukka tykkäsi sitten, että mitä me tehtiin akustisessa muodossa. Ja sitten me saatiin vakuutettua heidät sieltä Saksan päästä, niin sitten me tehtiin tämä koko kierto, ja sehän oli sitten hyvä. Ja semminkin, niin nythän kun tuli tämä pandemia ja nämä lockdownit, niin me jotenkin niin kuin se oli meille automaattinen ehkä semmoinen ajatus, että nyt meillä on aikaa, niin miksi me mennä studioon? Joo, niin, ja siis tokihan tällä kiertoillahan me oltiin akustilla kiertoilla, mistä päästiin tähän varsinaisen kysymykseen, oli se, että teillähän meillä tuli puheeksi kiertoilla, että hitsi, että tämä on niin mukava, että nämä tässä ei kyllä niin kuin tallennettu, että pitää mennä tehdä näistä näin niin kuin levy. Mutta sittenhän meillä ei tietenkään ollut aikataulua ollenkaan, että missä välissä se olisi mahdollista tehdä, koska normaali kiertue, levyntekosykli oli päällä ja talvi oli äänitetty, niin talvien kierto oli päällä, ja että tuli pandemia, joka pyyhkäsi kalenterin tyhjäksi, niin sitten se oli tavallaan se, että no nyt olisi ehkä aika tehdä se akustinen levy. Ja sittenhän me mentiin studioon, ja aika paljon äänitettiin niitä kappaleita, mitä oltiin
niin kuin keikalla soitettu, mutta me ei haluttu niin kuin tehdä vaan sitä, että soitetaan pelkästään ne, vaan me haluttiin niin kuin kuitenkin tarjota sitten niin kuin muutakin, että sitten alettiin sovittamaan kappaleita koko niin kuin bändin ura-ajalta. Ja... Joo, ja se olikin mielenkiintoista tavallaan, että sitten että kun oli aikaa istua ja miettiä ja käydä ohjelmistoa läpi, että mitä kaikkia ihan hienoja kappaleita onkaan meillä. Niitä alkaa miettiä niin kuin akustiseen muotoon. Ja myöskin varmasti oli meillä kaikilla semmoinen ajatus, että tosiaan niin kuin Pasi sanoikin, että koitetaan ottaa sieltä vähän muitakin kappaleita kuin näitä ihan klassikoita, mitä on kuultu keikoilla, että se oli mielenkiintoista. Ja sitten tosiaan äänitettiin se 24 biisiä, niin sitten automaattisesti se oli niin kuin, että kappaleita oli liikaa yhdelle levylle ja sitten tuplalevy oli vähän semmoinen, että hitsi, että siinä menee niin kuin kappaleet, kaikki kappaleet hukkaa, että kun siinä on niin paljon kuntoa kerralla, että se tulee semmoinen ähky, että niin sitten oliko se jopa levyyhtiön idea tuohon? Joo, saat ollakin, mutta tämä julkaisuhan myös vähän niin kuin myöhästyi sitten. En muista enää ihan tarkkaan minkä syydenkään takia, mutta että... Se oli, alun perin oli tarkoitus tulla niin kuin vuosi sitten, eli lokakuussa, tai vuosi sitten lokakuussa oli se ensimmäinen osia tarkoitus tulla, ja sitten meillä piti olla siihen perään se Euroopan kiertue, eli tämä, mikä nyt on juuri nyt pari viikon tai kuukauden päästä alkamassa, niin se kiertue piti olla Euroopassa, mutta sitten kun se peruntui taas pandemian takia, niin sitten julkaisua siirrettiin alkamaan siihen kohti, julkaisu siirrettiin siihen kohti, milloin Suomen keikat olisi pitänyt alkaa, eli helmikuussa, ja ne taas sitten peruntu, mutta sitten me ei enää peruttu sitä levyjulkaisua, vaan että nyt se julkaistaan, ja sitten julkaistaan että toinen osa nyt enää kiertoa. Sanoittekin, että halusitte valkata vähän munkilaisia biisejä kuin nämä isoimmat klassikot, mutta miten tämä systeemi sitten loppujen lopuksi niin kuin toimii, että miten nämä biisit sitten valikoitu ja kenellä oli vähän niin kuin viimeinen sana, että varmaan jokaisella fanilla on niin kuin oma mielipide, että mitkä biisit siellä olisi pitänyt olla. No varmasti juuri näin, mutta mä uskon, että meillä oli varmaan silloin, kun me oltiin niin kuin kotona ja pohdittiin, että mitä me aletaan tekemään, niin me pistettiin vaan niin kuin jokainen ehdotti kappaleita, että mitä olisi kiva tehdä ja niin kuin muille, että mitä olette mieltä tästä ja tästä ja tuosta. Meillä oli, listassa oli varmaan, olisiko ollut 40 biisiä. No varmasti, niin. Mutta että, niin, muistaakseni, niin, kun Toni ei tullut sinne heti alkuun, sinne äänityksiin, mä muistan, että Tonilla tuli, se teki niitä omia sovituksiaan aika monestakin kappaleesta. Ja siis sellaisista kappaleista, mitä ei ole keikoilla soitettukaan. Että niistä ei ollut tavallaan minkäänlaisia sovituksia. Ja niitä oli varmaan ainakin 15 näitä Tonin sovituksia. Ja niistä niin kun, toki kuunneltiinkin kaikki, mutta että otettiin niin sanotusti käyttöön tai työn alle, niin osa, ehkä joku, en muista tarkkaan, mutta niin kourallinen ehkä. Ja sitten semminkin, että meiltä myöskin sitten, kun oltiin yhdessä siellä studiossa, niin alko tulemaan sellaisia ideoita, tai joku heitti aina jonkun, ja sitten kollektiivisesti yhdessä alettiin sitä niin kuin käymään läpi ja miettiin, että mikä tässä toimii ja mikä ei, ja mitä voisi ehkä muuttaa. Että. Niin kuin ajatuksen tasolla aluksi pyöriteltiin siinä tarkkaamassa asiaa, ja sitten kun oltiin, niin miettiin, mikä suunta se oli, niin sitten alettiin jammailemaan ja soittamaan ihan biisille. Katsottiin, että mikä toimii. Ja... Joo. Mutta sehän on niin kuin meillä, niin kuin, kun me asuttiin siellä studiolla viikot, ja sitten viikonloppuisin tietenkin päästiin lomalle, niin sanotusti aina perheen kesken, niin meillähän niin kuin alkoi se prosessi ihan, tai se oli niin kuin aamusta iltaan, että kun aamukahvilla oltiin, niin siinä jo keskusteltiin, että olisiko se ja se biisi niin seuraavana, ja toimisiko siinä niin kuin tämmöinen tempo, tämmöinen rytmiikka ehkä, sävellajia mietittiin ja Tonilta kysyttiin, että miten laulullisesti se on, että tarviiko niin kuin transponoida tai mikä toimisi ja mikä toimii niin kuin kitaralli tai niin kuin kielisoitimellisesti, onko se suomenkielinen sana, en tiedä, ja vireitä mietittiin ja se oli ihan semmoinen, ja sitten vielä niin kuin iltaisin äänitysten jälkeenkin, niin eihän se loppunut,
vaan se, niin kuin, se spekulaatti, se oli niin kuin, aika niin kuin kokonaisvaltaista se meidän työskentely siinä kohtaa. Niin, kysymykseen vastataksemme, että kuka niin kuin sai lopullista sanaa ja miten biisit valikoitu, niin oli Mikko Tegelman sanoi siihen kuitenkin sitten omaa osuutensa, hän oli tuotteena studiossa. Joo, siis viimeisen, että mikä hänen mielestään toimii ja mikä ehkä ei niin hyvin. Ja kyllähän me niinku niitä sitten hierottiin ja hinkattiin, mutta tavallaan se, että kun niitä alkoi olemaan valmiina niitä kappaleita, niin kyllähän ne kaikki jo siinä vaiheessa oli kelvollisia, että niistä ei enää oikein niinku raakattu pois, että tämä ei toimikaan. Vaan että kun me oltiin niin perusteellisia siinä valmistusvaiheessa, niin ne oli sitten niinku kaikki jo tavallaan kaikille kelvollisia versioita. Millainen kokemus teille oli tämä studiolla asuminen? Et biisithän oli tuttuja, mutta aika erilaisessa muodossa. Et millaiset nauhoitukset oli? Periaatteessa me ollaan tehty aika montakin levyä tuohon systeemiin, että asutaan viikoksi studiolla ja tehdään. Mutta toki tietysti ero oli se, että biisit oli tosiaan niin kuin vanhoja biisejä, niitä sovitettiin siellä Uuteen Uskoon ja osa oli sovitettukin jo tuolla keikoilla ja sitten sovitettiin niitä vaan sitten niin jatkojalostettiin sille studiossa, mutta niin. Kyllähän nuo naamatkin tässä alkaa olla jo tuttuja tosiaan, että jo tämä työskentelytapakin, niin kuin sanoit. Mutta mun mielestä oli aika lepposa fiilis siis sillä tavalla, että ja sitten se, että kun me oltiin tosiaan kierretty näiden tällä akustisella formaatilla, niin mehän sitten studiossa soitettiin niin myös samalla lailla, vaikka Toni nyt ei ollutkaan sillä silloin pohjaraita äänityksissä, niin kuitenkin me soitettiin kaikki livenä, eli että me piettiin se live-fiilis siinä, mikä niin kuin keikollakin on, että ei ole sillä lailla, että rummut pätkytettiin ensin ja soittimet, vaan että me soitettiin kimpassa ja sitten niin otettiin sieltä, kuunneltiin niin kuin se, että milloin niin kuin tavallaan on se oikea fiilis kappaleessa ja sitten sitä alettiin työstään niin kuin eteenpäin. Joo, ja tosiaan, että nyt niin, yleensä ottaen, kun me ollaan tehty niin kuin sähköisiä levyjä, eli oikeita, niin sanottuja oikeita levyjä, niin meillä on yleensä niin kuin ollut aikamoinen niin kuin paine, en mä sano paniikki, mutta se, että se keikkarytmi tai se kiertuerytmi on ollut se aina, mikä on, että 2 vuotta suurin piirtein rundilla. Sitten äkkiä studio, mahdollisimman nopeasti harjoitellaan biisit ja sama uudelleen, että päästäisiin nopeasti rundaan, niin kyllä tämä, niin kuin tämä koronahomma, niin korona-aika pysäytti sen kiireen, niin sekin toi siihen ehkä siihen studiotyöskentelyyn sellaista kiireettömyyttä ja sellaista tunnelmaa, että nyt tässä on niin kuin aikaa keskittyä ja ei ole niin kuin kiire mihinkään. Mutta tosiaan se lepposuus ehkä tuli myös siitä, että niin, no kun ei ollut kiire, mutta että se tahti oli meillä yleensä ottaen ehkä semmoinen, että 5 per päivä me saatiin niin kuin tehtyä. Ja tavallaan sekään ei ollut mikään semmoinen, että on pakko saada 5 per päivä, vaan se niin kuin tulee aika luontavasti se, että se on se tahti, ettei tarvitse kiiruhtaa ja me saadaan niin kuin sellaista jälkeen, mitä me halutaankin. Että se oli ihan mukava sillä tavalla, että mut niin, tietenkin se, että me ollaan täysin eristyksissä siellä myös tämän pandemian takia, mutta myös se, että se studio meillä on siellä maaseudulla, niin siellä ei päästä baareihin tai edes pelaan biljardia, jos ellei joku ole ajokunnossa ja aja 1,5 tuntia kaupunkiin. No, vitsi. Mutta osittain totta. Entäs sitten tämä pandemian toinen puoli, niin kuin mainitsettekin, niin tämä nyt alkava kiertue niin on vähintään kerran jo niin kuin lykkääntynyt. Että miten te olette ikään kuin kokenut tämän ajan, että kiertueet ja keikat peruuntuu ja siirtyy sinne tulevaisuuteen? Aluksen se oli niin kuin tavallaan aivan älytöntä, kun ei tiennyt, että mitä tapahtuu. Ensimmäinen kiertue, joka peruuntui, ja se oli tämä Etelä-Amerikan kiertue, joka nyt on 4 kertaa siirretty, ja toivottavasti tapahtuu sitten ensi keväänä.
ensi keväänä, niin aluksi se oli aivan kauhean, että kun ei tiedä, mitä nyt tapahtuu, että milloin tässä nyt seuraavan kerran päästään, että päästäänkö jo kesällä keikoille. Silloinhan tietenkään elettiin maaliskuuta, että päästäänkö kesällä keikoille. Ja, ei tietenkään päästy, sitten menikin 2 vuotta siihen ja aina vaan buukattiin keikkaa, totta kai, koska piti suunnitella, ei voinut vaan jäädä niin lepäämään laakereille, että pitää suunnitella, että mitä tapahtuu. Mutta sitten niitä pahimmillaan niin kiertoita on peruntunut niin muutaman päivän varoitusajalla. Ja taisipa yksi keikka peruntua sillä lailla, että oli osa porukasta jo junassa. Niinpä. Että on se ollut haastavaa ja hankalaa. Että. Joo, kyllähän se niin ollut aika vuoristorataa sillä tavalla, että ensin kun sen alkusokin jälkeen, niin tavallaan ymmärtää, että eihän tästä päästä varmaan ikinä keikalle. Sitten. Niin, ja sitten siellä alkoi jossakin vaiheessa olemaan, että, no, että se tapahtuu, jos se tapahtuu se keikka. Että ei voi niin laskea sen varaa, että silloin on keikka, vaikka se on kalenterissa ja totta kai se valmistaudutaan niin parhaimmalla mahdollisella tavalla, mutta sitten se, että sen ymmärsi jo jossakin vaiheessa, että jos tämä keikka nyt ei tapahdukaan, niin se ei vaan tapahdu, että ei sitä kannata, niin kuin, ei voi tehdä mitään. Ei me voida sille asialle niin tehdä sitten mitään, että. Mutta myöskin tässä on ollut aika paljon niin kuin aikaa niin kuin mietiskellä, ja, että mitä on tullut tehtyä tämän viimeisen 15 vuoden aikana, että on tässä niin kuin paljon hyvääkin ollut sitten kumminkin, ja me ollaan oltu niin kuin tuottelijaita kyllä. Tänä aikana, ja sitten saanut hengähtääkin, että kyllä että niin kuin nyt katsotaan, niin kuin, on mukava lähteä, vaikka onkin aika pitkä rundi, oliko se 6 viikkoa nyt tämä Euroopan tuleva pätkä, niin tavallaan niin kuin, vähän niin kuin tuoreempana kuin ehkä aiemmin, niin sanotusti. Joo, että kyllähän se nyt on niin kuin, tosiaan, että vaikka jonkun verran keikkaa tässä ollaan pystytty tekemään, niin meille varsinaista kiertuetta on ollut niin kuin, onko se nyt syksyn 2019 jälkeen. Että, niin Suomen kiertuet on ollut, mutta ne on pääasiassa se viikonloppu, että sitten käydään keikat soittamassa ja tullaan arkisin kotiin, että se ei ole ihan niin asia, kun soittaa jotain 5-6 viikkoa bussissa. Mainitsittekin tuossa vähän, että on ollut aikaa myöskin vähän mietiskellä mennyttä, että jos muisteltaisiin vähän vanhoja, jos sopii, että mitä teillä muistuu niin kuin päällimmäisenä niistä, joista liityitte, sanotaan Arktika, että oliko se Eliaksel 2007 ja sitten Pasille 2013 vai? Kyllä. No no mä just tuossa tänään viimeksi aamulla mietiskelin, että se ensimmäinen Japanihan oli silloin jo 2007. Siinä oli oikeastaan niin, mulla oli Suomessa oli niitä, kun mä olin vielä niin kuin ilmoitettiin faneille, että mä oon niin kuin tuuraa, jopa kitaristi. Mä tein ne Suomen 4 vai 5 keikkaa siinä ja sitten lähdettiinkin kesällä jo, muistaakseni kesällä, niin suoraan Japaniin. Ja siellä oli se joku viikon reissu. Niin sitä just muistelin itsekseni tässä, että olihan se niin kuin aivan mahtavaa. Että, ja ihan siis, mä en niin kuin ymmärtänyt, että tämä voi olla totta niin sanotusti, että se oli niin hienoa vaan. Mutta nyt tavallaan kyllä on se tietenkin edelleenkin hienoa ja olisi mukava sinnekin taas vielä joskus päästä, mutta tietenkin vähän tasottunut nämä fiilikset tässä ja ikääkin tullut. Mutta sitten siitähän mä lähdin siis yksin, siis bändin kerran lähdettiin syksyllä niin Pohjois-Amerikkaan, Jenkkeihin niin sanotusti, ja se oli edelleen sillä, että ei jumala, ja tämä on aivan mahtavaa, että maisema vaihtuu ja osavaltiot vaihtuu ja rokkataan joka ilta ja 5 viikkoa putkeen. Ja ei sitä niinku osannut niinku ajatellakaan, että kuinka raskasta se sitten voi ollakaan, että on niinku puolet vuodesta pois kotoa ja tällainen. Mutta täällä niin, on se niinku edelleen hienoa, mutta se on nyt sillä tavalla niinku luojan lykky, että ei ole tullut burnoutteja ja edelleen niinku jaksaa mennä. Että, tosiaan, ja, mutta ehkä se, mikä niinku isoimpana asiana oli silloin alussa, niin että mä en ihan ollut tajunnut, että kuinka suosittuja suosittu sonata Arktika on tuolla maailmallakaan, että se tuli vähän niin kuin puun takaa siis silleen, ja, mutta mä en tiedä, miten Pasilla. Niin, mulla on silloin tosiaan se 2013, että alettiin tekemään Paradise Childia, ja sitten 2014, koska se oli heti ihan alkuvuodesta, niin alkoi
sen levyn kiertue, ja silloin me soitettiin myös niin Suomi. Suomi soitettiin siihen kärkeen, että se olisiko ollut 10 vähän toistakymmentä keikkaa oli Suomessa, ja sitten oli kans lähti sitten tälle luulo pois kiertueelle tänne Etelä-Amerikkaan, sitten oli se 3,5 viikkoa. 25 päivää, 25 lentoa oli se tuota, niin Etelä-Amerikan kierto ja yöunia. Oli paljon kerkeä, kun keikan jälkeen käymään hotellilla nukkumassa pari tuntia seuraavaksi sitten lentoasemalle ja taas seuraavalle keikalle. Että, tuota. Joo. Ja aika hurja rumpa kyllä siinä tuolla, että kun siihen ei ollut sillä lailla pystynyt valmistautumaan. Että, tuota. No joo. Mutta siis olihan se kyllä niin kuin Elias sanoi, että Matti, se oli aivan upea. Kyllä, kyllä. Että olin tuota, niin Winterbourne-bändin kanssa, me oltiin toki silloin jo aikaisemmin 2009 lämpimässä Euroopassa, niin kuin sanotaan, että tämä, se viisi viikkoa. Sillä lailla vähän tavallaan tiesi, että mitä tämä homma on. Kyllä. Kuitenkin se sitten, kyllä siinä niin kuin fiilikset tuli kuitenkin. Niin, ja ei tarvinnut itse roudata, hei. Niin. Joo, jos nämä ekat kiertueet ja keikat oli silloin niin kova juttu, niin mitkä ehkä muut tapahtumat tuossa sitten, niin kuin sanoittekin, että aika paljon on kuitenkin saatu aikaa viimeisen 15 vuoden aikana, niin tota, mitkä muut asiat sieltä on jäänyt niin kuin, tota, päällimmäisenä mieleen? Niin, mä rupesin tosiaan miettimään, että kaikki tietenkin spesiaalimmat jutut tietenkin tai pitäisi jäädä mieleen, mutta että ja erottua siitä niin kuin arjesta, mikä meillä nyt on ehkä se rundaaminen. Mutta sitten toisaalta niin kyllä niin kuin hienointa kumminkin ehkä mun mielestä on se ihan vaan se rundaaminen ja keikkojen soittaminen. Ja niin kuin, tavallaan, että saa tehdä sitä, mitä niin kuin haluaa tehdä. Että sitten kaikki, jos on palkintoja tai jotain ihan mitä vaan tulee, jotain tämmöisiä, niin onhan nekin tavallaan niin kuin hienoja, mutta ei ne ehkä kumminkaan niin jää niin kuin, siis sillä tavalla mieleen. Tai, että ne olisi, tai siis tarkoittaa, että jos tulee joku kultalevykin, niin onhan se hienoa, mutta se, että men nyt vaan äkkiä takaisin töihin, että ei tässä niin kuin, ei niitä ehdi sillä sitten ehkä. Niin, että hienoimmat asiat, niin, se on se vaan se keikkailu, en mä osaa muuta sanoa. Kyllä se, näin on. Niin, mutta tietenkin kaikki spesiaalit, jos niinku yrittää miettiä, että niitä on vaikeaa niinku sitten. Niinku no, asiat voi olla monella tapaa spesiaaleja, ja ne voi olla, niinku, hetkessä ne voi olla niinku jopa kuumottavia tilanteita välillä, tai sitten tuota, joko sitten jälkeenpäin, että vähänkö tuo oli hieno. Just itse asiassa eilen muistelin sitä, että tuota, niin olikohan se nyt Slovakian reissu näillä, kun sellaisen rengas sitä autosta, kun mentiin keikalle. Ja sitten perille päästyä huomata, että meillä lukee julisteessa siellä, että me soitetaan eklittika kokonaan festivaaleilla. Ja meillä ei ollut niin kuin tästä mitään muistikuvaa, eikä käydä. Meillä oli normaali festivaalikausi menossa ja meillä oli siis festivaalisetti. Ja sitten me ollaan siellä niinku pari tuntia ennen keikkaa, että jää, että me entäs soittaa eklittikaa kokonaan, että eihän me ole soitettu sitä kuin Japanissa joskus puoli vuotta sitten. Joo, aivan. Mitäs nyt tehdään? Niin justin niin eilen tota mietin ja sitten, että näitä sinne, että aletaan tahkoamaan ja sitten heimattiin se setti kasaan sinne festarin takahuoneessa ja näin. Niin, työmaakopissa niin sanotusti. Joo, kyllä. No se oli vähän kuumottava kyllä tosiaan, mutta no, eikö se ollut tämä sama, kun mentiin sitten seuraavana päivänä Tampereelle ja soitettiin, se oli se kesän viimeinen keikki, kun vettiin 2,5 tuntia siellä kaikki markkereissa tehtyä. Kyllä, kyllä. Ja tota, mutta sitten tietenkin aina kiva nähdä myös, ne jää mieleen yleensä ottaen, että tai aina on niin kuin festarilla kiva nähdä ja törmätä niin kuin kollegoihin. Ja sitten jos niin kuin tapaa vaikka omia idoleitaan, mitä on niin kuin fanittanut vuosikaudet, niin ne tietenkin aina niin kuin jää mieleen, että ei vitsi, mä just juttelin ton Johnny Galen kanssa. Se on nyt Danzigin rumpalina tässä, että se on typo negatiivinen rumpali, etteikö te jätkät tajuu. Että kaikki tommoset, mutta niin. I have a right to be heard, to be seen, to be loved, to be free.